No hello, tervetuloa uuteen videoon. Tänään me pelataan Super Mario 64 lisää tietenkin, koska eihän me nyt tätä läpipelota jätetä kesken kaiken. Galaksyä tulee kyllä lisää seuraavassa jaksossa. Ja sitä odotellessa. Ja muuten, mulla on teille yksi semmonen pieni juttu. Mä nimittäin kuvasin äsken. Ja arvatkaa mitä kävi. Kävi semmonen meikäläisen perinteelle, että mä en laittanut kuvasta päälle. Elikkä... Mutta onneksi mä huomasin nytten ja... Nyt se ollaan. Mä sain 1 tähen vaan. Ja se oli siitä Womp mapin niin toinen tähti. Mutta ei se sen ihmeellisempi ollut. Se tähti, että... Joo. Mut nytten me päästään jopa tänne 3. oveen, joten mennään tänne 3. oveen, koska siellä kun me päästään, niin lähdetään katsomaan mikä täällä on seuraava asia. Talvipaikka. Kiinnostavaa. Sleep sliding away. Joo. Ja täällä on. Täällä on joku liukumäki. No mennään tästä liukumäistä. Mitä? Meni nyt ihan väärään suuntaan. Ei! No se pitää arvata heti. Ensimmäisellä yrillä mä kuolen. No mamma mia. Tässä ei niin tarvinnut muuten hiitä, kun mä pelasin tätä. Tässä oli ihan vaan tää näppis. Punainen koini. Miten mä saan se? Noin. Noin. Tuolla on pikku pingviini. Mennään puhua sillä. Häh? Mä pystyn puhumaan sille. Tai ehkä sille ei pistä puhua. Ehkä se vaan on joku koriste. Ei kun mä otin se kiinni. Mä teen tällä pikku pingviinillä. Älä. Okei, rauhassa Mario. Joo, Mario ei oo mihinkään kiire. Okei, tolleen on päästään. Ei! Pingviini! Sielläkö se kääntyy? Mikä ihan... Ei, pingviini! No hyvä. Hei, siellä on joku... iso ja pieni pingviini. Joo, nyt kuuluu kyllä joku Te ette varmaan mitään kivaa. Siinä on sun pingviinis. Kato, se oli tää. No ei ihme. Ei ihme, se oli tuo. Oho, mä skippasin 1 tähen. Ei se haittaa. Hetkonen, oliko se taas se pikku pingviini hukassa, jos mä ihan oikein näin? Ei kun olisi kai Ei kun on se hukassa, miten? No niin, nyt se laitetaan tää.
Tää oli varmaan se tehtävä tyyli, että mun täytyy slaidaa tämä. Okei. Toi olisi ehkä se tarkoitus, että täytyy tehdä noin, kunhan vaan ei tiputtais. Ei oo mihinkään kiire, me ei vedetä mitään speedrun. Ois se pitänyt arvata. Sitten me mennään ja älä tipu, mä ärsyttää! Mä en jaksa tätä. Tosta voidaan suoraan skipata. Ei! Ja nyt mä menetin mun kaikki HP:t. No niin, game over. Jatketaanpa tästä nyt vielä uudelleen. Okei, ehkä toi hyppy on aika safe silleen, että jos mä hyppään, niin se niinku... On aika safe ehkä, joo kyllä, että... Ehkä! Kerran läpi niin tulee kiva fiilis. Tää on niin ärsyttävää, että mun tekee mieli tappaa itteni, kun mua ärsyttää niin hitsin paljon. Silleen niinku ihan oikeesti. Jos tämmönen kenttä täytyy niinku... olla... Ja nyt keskitytään, nimittäin tässä on meidän elämä kyseessä. Mä en viittis nytten Se haluu tahalteen vetää tonne päin! Mä näin sen maalin! Oi hitto tän pelin kanssa mua ärsyttää mä en enää jaksa tätä peli. Mä osaan jarruttaa oikeassa kohdassa. Se on se hitto. Se on se mutkakohta. Tai toi kohta. Mä en niinku hitto jaksa tätä kenttää. Oikealle. Mutta älä vaan tipu. Tippuminen ei ole koskaan oikea vaihtoehto. Varsinkin se, että mä olen kuollut 12 kertaa kohta tuossa slaidissa. Te ette ymmärrä. Tai minä en ainakaan ymmärrä. Voi olla te ymmärrätte, että miksi mä kuolen tuossa niin monta kertaa. Jos hei niinku ihan oikeesti. Miten mä joskus voinut vetää tämän pelin mukaan läpi? Ei siinä ole mitään järkeä. Tai ei ole mitään järkeä, mutta ei se, miten se voi olla mahdollista, että mä en oo niinku... Mä oon joskus vetänyt tämän pelin läpi. Tän yhden tason takia mä sanon tolleen. Okei, kyllä nyt aikamaiset fiilikset on itsestäni siitä, että mä... Nyt otan noin kompopot, noniin. Hitto.
on niin ärsyttävä. Mua ärsyttää ja sitten käännytään. Ja sitten käännytään. Mut hei, tiedätteeks te, että tää kenttä osaa olla vähän vaikee. Joten mä päätin, että mä rupeen nyt häksäämään. Että mä pääsen. Okei, mä teen taikasanan. Siinä oli mun taikasana. Tällä mä voitan. Tää on se ruudi, kun mä voitan. Jos tää ei oo se, niin mä lupaan, että tää... Että en mä tiedä. Mä en enää siis kuole tossa. Ei se ainut tyttö. Mä opin tän koko ajan. Mä opin tätä varmaan en niinku ikinä. Joo, no niin, palataanpa asiaan sitten kun hitto mä... joo, mä en näe ikinä koske tohon kenttään. Tohon lumikenttään. Johonkin muuhun saa nyt koskea. Onks täällä 5 tähän? Täällä on toinen 3 tähän. Mikä tää on? Mikä täällä on? Toinen 3 tähän. Vesimaailma. Joo, mennään vesimaailmaan. Ahaa. Missä mä oon? Ja mä nousen miten? Niin mun täytyy ohjata siihen nousemaan. Mun täytyy koko ajan vaan... Mun täytyy koko ajan vaan rämpyttää, että näyttää tää Mario. Okei, tässä ei oo mitään tohon kivaa. Tai no joo. On tässä. Onko se laiva tuolla? Oh. Moi, mitä kuuluu? Ai. Se ei ollut kovin mukavasti tehty. Joo, mä tiedän, mä kohta kuolen. Onko se tuolla? Kerrotaan näitä. Joku hetkonen, onko se... Tuolla on happea. Mennään sinne. Joo, tiedän. Täällä on joku kyltti, se on varmaan täällä se. Aha! Niin, te yritätte murhata mua vai? Yksi. 2. Ei, se meni oikein. 1. 2. 3. 4. Se oli noin helppo. Kiva homma. Täälläkö? Ai tonne muka pääsen vai? Onpa kiva hei. Se on varmaan tyyli sun takana. Pitääkö mun saada sut jotenkin liikkumaan siitä? Mörimökky lähti. No mitä täällä nyt on? Mä en näe mitään. Ei, täälläkin on tämmöstä sestittelyä vai? Hitto, ei, kiitos. Ja ne on vaan koristeita. Sanoit ne on koristeita. Ehkä ne on koristeita. Koska tuolla on tommonen huutomerkkibox. Tää peli haluaa ja pyytää niin nätisti. Sinä pyydät niin nätisti, niin kai minä sen teen sitten. No ei, sinä... Sinä... Ei! Älä. Sinä... Ei.
Mä käyn hakemassa nopea happea, se ei haittaa. Mario, nyt juokset! Eiku uit. Ui. Mitä? Hei, onks mä nyt jumissa? En nyt sentään. Elikkä siinä on se järjestys aina. Tossa on 1. Elikkä mikä on lähimpänä? 1, 2, 3, 4. Okei, se on helppo. Se on helppo. It's easy, it's easy. 1. Sitten sinä olet 2. Eikö sinä olet 2? Etkö? Nyt tehtiin kyllä rummasta. Vittu. Ai sulke! No niin, sit uudestaan Mario. Eli Mario kestää tuolla viimeisellä kuverilla vai niin 10 sekuntia. Kun se lukkuja tulee yksi. Jos on toiset, keskimmäinen. Sitten mä veikkaan, että siihen. Toisaalta joku koverin takaisin. Tai kuplia vai miten se on. Sitten mä katson siihen, kyllä. Sitten se on siihen. Sitten se on siihen keski. Sit se on siinä keskimmäinen. Mitä käy? Niin. Totta. Okei. Selvä. Joo, hei. Tässä pitää parkour. Selvä. Let's parkour. Tässä on vähän huono tässä emulaattorissa, että se on sitä parhaita kuvakulmaa justiin. Ei tässä pitää parhaita kuvakulmaa, mutta voisi ihan kiinni. Toko. No ei ole, niin ei ole sitten. No en voisi vaihtaa kuvakulmaa. Noin. Hyvä. Ei oo hyvä, nyt on huono. No ei! Ei! Siis se aina osuu tuohon seinään. Älä kävele Mario eteenpäin, kun mä sanoin sulle, että... Mä katsoin joku aika loppu. Okei, ei. Noin, nyt ei, noin, kiitos. Nyt Mario keskitytään. Mitähän sinne meillä on ikinä keskitty näin paljon. Okei, tää pysyy. No himaa! Mitä tapahtuu? Mitä just tapahtuu? Tää Mario just rupes pomppimaan ihan viimeistä päivää. Okei, kattokaa tää. Älkää totaalit kattoko. Ei, tästä tuu mitään. Ei tästä tuu mitään, kun ei tää niinku toimi silleen, miten mä halusin. Nyt hypätään tähän sitten, me päästään eteenpäin. Ei tässä ole mitään järkeä. Kun mä en pääse tässä eteenpäin, kun tää on niin ärsy. Hitto mä oon kohta kuvannut taas niinku 40 minuuttia tätä yhtä peliä vaan. Aika vaan niinku menee. En mä saa kuvannut sitä. Mä oon kuvannut tässä kohta 40 minuuttia. Tätä yhtään 6-4 maailman 6-4 ensimmäistä peliä. On kyllä itse mun paras Mario-peli. Ainakin mun mielestä. Joten... Vaikka tää on vähän tämmönen tää kenttä mua kohtaan, niin en mä silleen vihaa tätä peliä siitä. Tässä on jotenkin semmonen nostalginen fiilis aina. Kiva tää Mario-kontrollit ja... Sitten tää niinku vanhuus tässä. Mä en sanoa sitä sanoa, en tiedä. Noin Mario, hyvä. Ei, huono! Hitto, miten toi pitäis olla vielä päästä? Ei juman keuta, mä en jaksa enää tätä kenttää, tää on ihan huono. Siis tää on ihan surkea kenttä, tää on yhtä surkea kuin se lumikenttä. Joo, ehkä se ensimmäinen tähti oli ihan mukava, mutta tää ei oo yhtään mukava, mun täytyy jotain parkouria vetää, ja heti kun mä feilaan, niin täytyy sitten mennä alusta. Nyt meni kyllä pikkasen kuumille tää mun pää. Aiot meni pikkasen kuumille. Mennään tää järjestyksessä. Noin. Ei vedetäkään, koska toi ei näyttäisi voi toimia. Mä en halua. Sinä haluat toimia, kun minä sanon niin. Tuon. Ei toho. Tohon. Ei! Tää on ihan surkea kenttä, mä tiedän. Kukaan nyt tästä tykkäs, koska tää on muutenkin ihan sikaa surkea kenttä. Mä en nyt halua pudota. Kiitos! Mä en jaksa ruvennaa tätä kenttää. Nyt jos mun täytyy mennä alas, niin kiitän, koska... No ei nyt sen. Here we go! Että mä en ikinä pelaa tätä peliä.